se appi pelaa niinku golfia tai jotain. Joo. Advance. Ja kyllä ei, näistä animaatioista ei kyllä huomais. Ja sitten kun oletetaan, että ruppis just tota merkkikieltä käyttämään, niin täytyisi todella kytätä, mitä se kommanderi heiluttelee. Eikä siltinkään. Tehdään näitä gestureja silloin, kun on aika paketin heti käsin. Se tekee tuolla toisella kädellä vaan niitä. Vähän väärää suuntaan, mutta... Peacefire ei toi. Tämä pointtaus on kyllä hyvä. Tän advance. Hetkinen, pystyy tällä raketin hetkellä tekemään advance. Advance tai up. Ei mitään, up. Ei mitään. No. Se eri mallin. Ei. Pointtaa yhtä tyhmästä kuin limsa. Varmaa redeployas. Pystytkö sä nousemaan pykälis näköjään? Joo, nyt se on. Nyt ei, nyt on. Tai tajuu, että siinä redeployamisessa on aika viive ennen kuin pääsee uudestaan. Joo. Näin. Mihin te katositte? Täh. Me mentiin siis sisälle, jaa. Ennen kuin mentiin sisälle, niin me ajateltiin, että sä varmaan redeployasit. Se juoksi just autoon. Meni vähän ohi. Sä jäänyt. Mitä? Ai niin, sähän haloo jumppasit, okei. Niin, mä haloo jumppasin yritin. Eikö, mä luultiin, että sä redeployasit johonkin, mut okei. Okay. Mä yritin teidän tykö puttautua. Check weapon temperature. No, odotettavasti ei oo kuuma. Missä kaikki siviilit? Hetkinen, mihin se meni? Hm.
What? No. En tajuu. Miksei tää... kummallista. Jostain syystä toi medical menu ei... Se, niinku, se näytti mut koko ajan, mut sit kun mä menin vielä lähemmäs, niin sit se näytti. Mikä vitu hattu tuo on? Ah, niin se on toi, okei. Okay. Olisi joku siviili vasta. Mut teille testit. Kyllä sun testit tiedetään. Kyllä sun testit tiedetään. No jotka neutralisoi. No. Bad pate. Bad pate. No. Bad pate. Bad. Joka tälleen kun koittais ruveta ampumaan, toinen hakkaa olkapäähän, niin kyllä menis huti. Silleen menit vittu siitä. Niin. No niin, eiköhän tää nyt oo. Joka se potkii niin hemmetisti ja surpressaustarkoitukseen voisi tota käyttää tällä matkalla, mutta ei muuten. Mä vaan, kokeillaanpa sitä yhtä haluutsuppihommaa uudestaan, mä yritän tähän laskeutua. Onko sulla nyt Deadman Switchit vai? Ei oo Deadman Switchit, mä oon. Juu juu, sä viritä sen matkalla alas kuitenkin. Ei oo. Joo. Nyt sä loadasit loadoutin. No en loadoutin. Enkä halua tappaa teitä, kun mä luon yksi toinen hauskempi vitsi mielessä. No mitä sä haluat, että me tehdään sillä aikaa? Katootte, kun mä tuun alas. Nää. Okei. Okay. Mut pitääks meidän olla sulla alla tai jotain? Ei. No lähetty Ville, että kuulette, kun... Kuulette no. Mut. Okei. Okay. Koitetaan. Tää mun tiatskaruutu tarttis kyl auttamatta pesemistä. Sama. Pari kertaa luullu, että tulee et on vihollinen jossain pusikas, mut sit mä oon huomannut, että se on vaan likatemple mun näytös. No mulla ei onneksi sitä ongelmaa ollu, mut kyllä on muuten niinku kattonut, et hetkinen. Joo, sieltä se tulee, se on nyt ihan liian kaukana. Joo. Sä olit liian kaukana, me ei kuultu mitään. Kolme larket, crust, tissue, torsos. Joo, ei tässä nyt mutokkaan. Mitä sä yritit, kun ei me kuultu mitään, kun sä olit niin kaukana? En mä kuule sun ääntäs edes. En mäkään. Et onks sun mikki päällä? Ja tessu. Miksi sä katselet ympäri jos noin pälyilevästi, niinku sä oot joku paranoidi? Ei kuulu sulta niinku mitään. Ei. Halo? Halo. No niin. Halo.
Vittu, mikäkään sinne meni nyt pieleen? No, kyllä kohta uudestaan. Fuck, se oli hauska vitsi, mutta meni pilalle, koska tuo vitun TeamSpeak ei toimi. En kyllä osaa sanoa, menikö tää enemmän vituiksi täällä skopel vai ilma? Ei se siihen rekyyliin vaikuta. No joo, kai sitä voisi lopettaa. Kuuluuko tämä? Joo, ne kuuluu. Siis sun okay. Ääni kuuluu. Sun ääni kuuluu. Joo, hyvä, hyvä. Ohta voi haluat sun pää, sitten voidaan lopettaa. Sä voit panna hirno oikealta pohjassa, niin se zoomaa, niin sä näet paremmin, että missä juu, on. Ei, kun mulla oli säätää tuolle. Niin vähän sen takia ohi. Tuulikin työntää sua. Pistä itses vähän tonne southeastiin päin, niin se tuuli työntää sua tähän oikealle kohdalle. Juu. Vitun halotsump cooldown. Vaikka se on vaan 4 minsaa, niin se on silti pitkä. 5, mutta se vaan ja pyöristää alempaa minuuttiinsa. Just. Mobile respawni on 10 minuuttia. Rottavan aika on pitkä. Mitä? Tieto, on pointtaus. Ja sit on, no jos sä tuol päin. Niin, missä päin ne on? Missä vihollista? Kaikki no joka suunnassa. Niin, eli kun et, jos tolleen tarvitsisi kutsuttua omia luokseen, niin ei ne mitään älyisi. Kyllä niin tarvitsisi mennä kyljellä ja heiluttaa sormen ilmassa. Niin, ja tuokin just, se on osaks maan sisällä se animaatio. Joo, nyt se taitaa tulla. Joo. Se oli vähän liian nopea pudotus. Joo. Ei kuulunut kuin pari sointua. Joo. Joo, tää pirremmän matka skopel, kun koittais ampuu tommosta lonkkasarjaa, niin turhaa. Sörpressauksena ehkä. Kuinka moni teistä on pelannut seriossamme? Joo, mä olen kaikkia 3 ekaa pelannut. Mä oon pelannut 1 joskus. Mietin vaan, että vois panna se headless kamikaze huudon tulemaan, kun tulee deathmatch pissillä olojumpissa.
Ja mä arvasin nää luodin menee noista maassa olevista räjähteistä läpi. Se vois muihinkin tilanteisiin kyllä sopii se huuto. Mihin tilanteisiin? No, mihin vaan. Missä pitää mennä vihollista kohti nopeaa. Joku käskee clearaa talon, niin pistää sen huudon päälle ja juoksee sisään. Joo. Ja tietää sit, kun se huuto lakkaa, että sä oot down. Niin. Pitää ampua LMGllä täysiä sarjaa jotain squadia kohti, niin silloinkin se sopii. Joo. Ei mitään, kun edes lopetellaan sitä tommoista. Se on hyvä just, kun se vaimenee, kun sulle tulee seinä. Sä menet seinän taakse. Sun tarvii vaan keksiä joku nopea tapa kytkeä se päälle, sillä on joku nappi, mitä joo, pitää painaa pohjasta. Joo, joku soundboard pitäis hommata. Joo. Joo, eikö se ollut siinä? Joo. Eikö, hyvä yötä.